Me tavattiin Jannekaa vuonna 2006, tälleen perinteisesti Airbus A321 lentokoneen takakeittiössä. Me tavattiin Hannan kanssa 5 vuotta sitten. Fiksu ihminen herätti kiinnostuksen. Rikulla oli verkkarit, joissa oli henkselit ja sillä oli polkkatukka. Hän tuli sitten ihan spontaanisti kaulaan ja sanoi, että tämä ei lopu tähän. Se on joku selittämätön tunne, että tässä se nyt taitaa olla sitten. Leena on puhelias ihminen ja minä olen sitten tämmöinen pohjimmiltaan äärettömän ujo tyyppi taas. Äiti on niinku yksi meidän parhaista kavereista. Maailman tärkein ihminen. Pieni kylä, mistä lähdettiin ja ystävistettiin, niin ei sitä oikein voi hukkaankaan heittää. Jos ihminen keksisi itselleen mielikuvituskaverin, niin se olisi sellainen kuin Leena on. Pojat on ihania, rakastettavia. Tässä mun tilanteessa voin sanoa, että erittäin huolehtivia. Hän hoiti miestään loppuun asti kotona itse ja niistä asioista hän tykkää mulle kertoa välillä. Ja välillä ollaan itketty yhdessä. Rakkaus synnyttää sitä tahtoa, mutta sitten myös välillä tahto synnyttää taas sitä rakkautta. Silloin meistä molemmat teki sen päätöksen, että jos me tää kestetään yhdessä, niin me kyllä sitten mennään yhdessä ihan niin kuin minkä vaan läpi. Tajuttomuus kesti ja kesti vaan. Ja sen takia mä soitatin Hannalle meidän yhteisiä kappaleita. Päivää, Hanna. Moi. Mun nimi on Samuli Putro ja mä oon osa tätä yllätystä, jonka Pasi on sinulle rakentanut rakkautensa osoituksena. Se mahtava nainen. Kuule, kun yllätit minut näin. Täytyy sanoa sydämellisesti monet kiitokset, että on vaivaa nähty tämmöisellä. Miten kuvailisit sun ja Minnan rakkautta? Me ollaan yhdessä aina. Te olette mun elämäni valo. Te olette mun elämän punainen lanka. Te olette mun elämän soundtrack. Kiitos, että olette olemassa.